Ja päivää. Minuutin V-logi on täällä taas tänä iltana. Ja tänään ei olla soittamassa, vaan tänään ollaan tekemässä sitä, mitä englanniksi itse asiassa soittaminenhan on play. Niin tänään ollaan tekemässä just sitä, mutta se play tarkoittaa tällaista soittamista, eli pelaamista. Kuten kaikki tietää, niin me oltiin soittamassa siellä Xboxin konsertissa ja sen myötä ollaan sitten hakattu ihan hulluna kaikki tätä uutta Xbox Onea, mikä ohjaaja mullakin on tässä kädessä. Ja mä oon pelannut NHL, sit mä oon ostanut Diablo 3, sit nyt mä hommasin viimeisimpänä pelin, joka näyttää tältä. Tiedän näkyykö se kauhean hyvin siihen, mut tossa on mun jamppa pelissä nimeltä Destiny.